Onko kellään pitkää laturin piuhaa? Onko se laturi, ettei akkelu tässä, kun mä pistin sen tuohon ikkunalle kuvaamaan? Joo. Laturia, siis tätä uspipiuhaa. Mut niin pitkään, että se ylettyisi tohon saakka. Ei sulla ole verkkovirta. Yksi hoitaa duunia, nyt sä lähtee juokseen. Ottako mä en saa tätä käyntiin tätä mun videoa? Minne se lähtee? Toivottavasti siellä ei ole mitään, mikä voi räjähtää. Kyllä se vissi alkaa hyytyä vähän, mutta kyllä nyt jotain sai kaverit tehtyä. Joo. Ois niin se sama? Ei se ole vielä sammuttanut, mutta Kyllä se vähän liekin pieneni, että mä tiedän, että ehkä toi parkki ei pala kokonaan. Oi voi. Eikö se ole paljon hienompi, kun se olisi leimahtanut koko parkki? Kyllä. Tuleeko täältä etupuoleltakin savua vai onko se Kyllä varjo? se siltä näyttää, että se tulee sieltä autolissa. Joo. Se olisi ollut mahtavaa, Kyllä. Eikä niinku elettä tää sammuttaa sitä. Jos siellä on jotain räjähtäviä. Dynamiittia. Jättäkää nyt se autokin siihen viereen. Korakki Aika setti. Kyllä sitten raivurille sammuttaa sen. kuuluu palokuun kanssa. Aivan mahtavaa, kun voi syödä lounasta ja katsoa tulipaloa. I don't want to set the world on fire. Mistä toi alku? Näkyykö sulle? Ei. Nyt tuli Branker. Luulis niinku ton kokoisen työmaan, että se olisi edes yksi alessammutus. Varmaan jossain on. Sehän ehtii sammuttaa sen, kun se kotiin. Ehkä se oli tuo parafissa. Nyt äkkiä Ilta sanoi niin videokuvaa. Me meidättiin, että kuka saa sen 5 minuuttia. Se leviää aika hyvin. Jokaisessa meistä asuu pieni työmaa. Tai niin iso tulipalo. Mutta jos siinä on jotain vaarallisia aineita noissa konteissa, niin Kyllä sieltä alta vähän leviää. Mm.
yrittänyt makkaragrilliin siihen. Kertakäyttö. Tulee saman kortti pestyy. Näyttäköhän joku työpaikkansa, kun toi on kuitenkin jonkun vika aina. Niin. Ei kai noista koskaan mitään. Neljän minuutin video. Kuinkahan se menee? Ja niin oli säännöt siinä, että pitää lähteä ambulanssia. Eikö mikä toi johtaa ollut? Se on varmaan se, joka sanoo, että saa lähteä kulkemaan. Kiva. G5.15. Tänä iltana on paljon. Nyt vaan tilkkarista mässyä ja videon hippuu. Kyllä. Ja voi heti piristää Odotan jo kovasti, että saan vetäistä tuon Facebookiin ja Jukan ja Raimon kanssa palaveri, niin mä heti piristän niitä 5 minuutin videolla. Näin meillä. Joo, oli makkaragrillaus operaatio. Ei ihan ollut mennyt putkeen kavereita. Mä laitan pestaa palaamaan. Tänään on hirveet kaikki silleen. Pitäisikö laittaa chatteriin? Joo. Lauri laittaa Facebookiin, se pistää. Semmoinen pitäisi olla sun toiminto, että se olisi vetää live-striiminä Niin. Facebookiin. Kyllä. Nyt joutuu odottaa, että tilanne menee ohi ja sitten vasta uploadaamaan sen. Mä vastelen heti asioihin. Mulla on video 5.15. No ei tässä, kun tää on niin tällainen. Lauri taitaa edelleen kuvata Kyllä. tapahtumien kulkua. Kyllä. Mulla alkaa pausa. Mä lähdin Saatko mennä just siitä, kun ne tuli lähteä palautetta? Niin sitä ennen. Sitä kuuluu loistaa ponnen. Ei, äänestäisi. Oho. Mä mietinkö, että ne on tullut ihan tähän lähelle. Joo. Tuli hyvin lähelle. Selostus pitää olla. Joo. Se oli Kyllä lekkuu sinne työntää. Joo. Se oli pettymys. Siis se mun. Sitä voi kuunnella myös ilman. Hyvä havainto. Ja katsoa myös ilman ääntä. Jos siellä on jotain räjähtäviä. Kyllä se näkee avaa. Tulipalon eteen. Mitä sieltä oikein? En tiedä, mutta se oli perjantai-illa action-numero. Kyllä. Tuleeko sitä lisää nyt? Tulee. Ihan tulee kolmessa. Yksi lähti jo, ei lähtö ensimmäinen jossain. Vielä tulee kolmas illaan tyyliin. Ja meillä taitaa olla tekemistä. Täytyy Sentään tää. metrotyömaa. siellä. Miettikää. Tässä on iso uutinen.
Länsimetron työmaalla uhkaava tulipalo. Kyllä. Hei, Aivan ydin Mihin sä toimistorakennusten voisit myydä ton kupeessa. videon? Mikä ei Ilta-Sanomille voisi myydä. Niin. Seinä auki. Mäkin en oo. Eikä niinku elettäkään sammutasta. No kun siinä on se äijä silleen on siinä vieressä ja sit se loppupeleissä hyppää autoon ja lähtee pois. Se on tosi hyvän näköistä. Meillä on tämmönen kanootti tuolla. Melakin. Tuo auto on tuossa keskiosassa päällä. Tätä täällä oikein. They are coming to take me away, haha, niinkö? Ei kun ne poltti tuota parakkiin tuossa äsken ihan Palo, huolella. kun tää oli niin vikkelä, että me ei nähty kunnon tulipaloa. Me olisi haluttu, että se koko parakki olisi ollut Sieltä tulessa. tulee vielä yksi lisää. No nyt, niitä on monta tossa. Sieltä tulee, äsken vielä tuli yksi. Niin. Ei, Mä no, mä juoksin oon pihalle. palomestari nyt sinne ja sanoi, että ei saa autoja. Mutta joo, se ei ehtinyt palaa kun tuolta nurkasta. Se varmaan se iso auto, mikä tuossa äsken oli tulossa, niin siinä on vettä. Niin on. Ja tästä varmaan loppui jo vesi. Kyllä ne avaa noita muitakin kortteja, ettei siellä palaa. Mm. Se on kyllä kauhean siistin näköinen tuo alue tossa. On. Varmaan tosi paloturvallinen. Joo, tosi siistin näköinen alue. Mutta se oli niin hieno, kun mä katsoin, että meillä on tuleva jostain savuvesit silleen. Oho, liekkä. Okei, joo. Mäkin luulin heti, että on se samanlainen juttu, kun meillä oli tää silloin viime viikolla. Ei edä. Päivä. Tuolta pussatti vai tuli valkoinen pilvi tuolta Otaniemestä. Eikä niinku elettäkään sammutasta. Oliko se ydinreaktori? Sinne jossain on siis autoa ja se auto vaan pois. Joo. Nyt ne katsoo, että Kyllä ne vie niitä hyllyjä ja irti Joo. siitä, että ne saa ne. kuinka se varmasti palosta meni. Kyllä Sä siinä oli lyhyt niinku... sulku ehkä. Joo, mutta tiekit oli parhaimmillaan tuon korkussa. Joo. Mut sit mä en tiedä, Kyllä että paljon varmaan. se parakin sisällä on palannut. Mm. Se koko parakki palaa. Se on hyvä, kun tuossa selostus. Susta tuli Sulla on hyvä nyt- toimittaja. Joo, palaa se. Tulta, liekkeä. No niin on se, joka haluaa, ei kun Lauri tietysti tarvii rahaa, niin Lauri lähettää tuonne Ilta-Sanomiin, että saa lapsenhoidot maksettua. Kyllä. I need to feed my baby. Tai nyt lähetätte kaikkia sitten kisaatte, että kenen video julkaistaan. Kenellä on parhaat kommentoinnit? Niin joku voi laittaa se, onks vartti vielä olemassa tai joku On. 100? Mikä se on? Metro. Niin, Metro. Metro. Niin voi laittaa Metro ja Ilta-Sanomiin. Ja... Länsiväylää tietenkin. No on se nyt siihen, kun joku laittaa tosta jostain naapuritoimistosta, niin on se nyt noloa. Ei olekaan meidän video. Eikö No, säkin se ottanut tää- video? Mitä? Eikö säkin ottanut video? Sä oot osasyyllinen sitten siihen, jos et pistä. Kyllä nyt parakki paskaksi ihan selkeästi. Se on kun olla lautaa, että mulle tästä rumpeesta. Ihan nyt se tuli. Pala-auto lähtee. Mennään kyllä repii aulikko. Kun se vissi on pakko, kun siellä on sellaista Niin. vaahtoeristettä, niin se kun jää kytemään, niin se on tunnin päästä. Ja varsinkin, jos ei ne vielä pystynyt selvittämään, mistä se lähti. Jos siellä on joku... Niin kun siellä on varmaan joku sähköjohto tai... Mä en tiedä vai grillasko ne oikeesti. tossa Ja siinä oli se jotain yksi semmoinen naispuolinen tyyppi. Oli semmoinen sininen fliisi. Ja niin se oli ensimmäisenä, se oli tuolla niinku